Sulta jäi kumipuu, rönsylilja, kaksi palmuvehkaa, yksi mysteerikasvi simpukka-amppelissa ja joku mehi kasvisen alla. Harmaa teepaita, se tuoksu kuukauden sulta. Ja minä, arkana valuvana rakastavana kasana, mä oon ollut täällä koko ajan. Mä oon nukkunut puoli vuotta sun rönsyliljan alla. Sä jätit sun huonekasvit mulle hoitaan. En tiedä, oliko se lupaus. Mä toivoin, että se olisi lupaus. Sä jätit sun huonekasvit mulle hoitoon, jos se oli lupaus. En tiedä, onko kussut koko jutun, koska sun kumipuu on kuollut. Sen runko vaan mätäni menevään, mä koitin pelastaa sen, mä vannon. Lopulta kuitenkin pakotettuna leikkasin saksilla poikki, laitoin lasiin pistin pistokkaaksi. Koitin kasvattaa uudet juuret, mutta ei siitä tullut mitään. Kuule, sun kumipuu on kuollut. Ja palmuvehkakin kellastuu. Minä sen sijaan on elossa. Kuulin tänään, että oot taas samassa kaupungissa. Kaikki sisäelimet hyppäs kurkkuun, ei pelkästään sydän. Ja kurkusta ne jatko päähän. Oot siellä jumissa niinku korvamaton, joku korvaamaton aivomaton. Mietin koko ajan, milloin laitat viestiä. Ja kysyt, haluunko nähdä? No totta kai haluun nähdä. En vaan uskalla kysyä, koska en tiedä, missä kohti on sun prioriteettijärjestystä. Ja sit kun vihdoin tuut kylään, mä en voi mitenkään tietää, johtuuko se siitä, et on sulla edelleen rakas? Vai haluatko vaan sun huonekasvit takas? Kuule, sun kumipuu on kuollut. Ja palmuvehkakin kellastuu. Minä sen sijaan on elossa. Mä oon uudesti syntynyt ainakin 100 kertaa. Joo, sä menit ehkä pyörällä Afrikkaan, mutta mullakin on ollut tässä kaikenlaista reissuja romassa ja siellä mustia öitä. Vittu, meinasin taas kuolla niin kuin aina loppusyksystä. Mä on elossa. Ja mä oon uudesti syntynyt ainakin 100 kertaa. Mut jos tuut nyt hakemaan sun huonekasveja, mä vannon. Mä rakastun sun uudestaan. Kiitos.